Näin se on vaan matkapojan matka vienyt Lissaboniin ja tämän reissun to-do-lista on seuraava. Näin se on vaan aamu koittanut Lissaboniin, missä on noin 3 miljoonaa asukasta tällä metropolialueella, mikä onkin tämmöinen vilkas pääkaupunki. Tämä onkin toiseksi vanhin pääkaupunki läntisessä Euroopassa. En tiennyt sitäkään ennen kuin tuo Google kertoo, kun katsoi aamulla. Tämä on myös tunnettu hyvästä ruuasta ja värikkäistä taloista, joten tänään me lähdetään katsomaan, miltä tämä Lissaboni näyttää ja varmaan jotain ruokakin saadaan syötyä. Nyt tulin tähän aukeelle Jorpakon juurelle, missä näet täällä vaan tämmönen patsas ja äkkiä kattelin, niin se oli joku kuningas Jooseppi I. Ja se on varmaan ollut vähän kovempi kaveri, kun sille on rakennettu tuommoinen patsas siihen ja näytti, että se talloista osa käärmeitä. Ihan kivan näköinen alue tässä on ja tuosta lähtisi jotakin laiva risteilyä, jotenkin täytyisi toivoa, että pääsisi vaikka käymään siellä. Tulihan tässä kävelty ja nyt seuraavaksi risteilyä kohti. 18 euroa hintaa, kesto 3 tuntia 40 minuuttia. Katsotaan kaikkea, mitä siellä näkyy. En ole tutkinut asiaa, mutta toivottavasti se on hyvä. Ei se niin kalliskaan ollut, jos se olisi vaikka huti laukaus. Vähän tää risteilöpä tässä näkee näitä erilaisia rakennuksia ja muutakin maisemia. Täytyy sanoa, että täällä on aika kylmä, niin kuin huomaa, että joutuu laittaa hupun päähän. Ja voisi olla vaikka pitkät kalsarekeveillä jalassa. Nyt on vaan ikävä kyllä sortsit. Huhhuja, mutta kyllä tässä nyt pärjätään, että vajaa pari tuntia ja sen jälkeen pitää lähteä syömään. Ja toivottavasti löytää sen time out market ja saisi vaikka jotakin herkkuja sieltä ja pikkusen kuplivaa juomaa, eli vissyy vettä. Mielestäni 18 euroa tästä risteilystä ei todellakaan paha hintainen. Ei täällä mitään selostuksia ollut noista paikoista, mutta siinä olisi voinut ladata itse jonkun applikaatio, missä olisi kertonut noista paikoista, mutta jäi sekin nyt tekemättä. Toki jos keli olisi vielä ollut parempi, olisi ollut ehkä tuolla ylhäällä kauemmin, alkoi vaan siellä paleleskelee, niin loogistahan silloin ottaa olut tuolla sisätiloissa. Nyt tästä rantaudutaan tuohon laituriin ja siitä muutama minuutti kävelyä ja syömään vihoja viimein Time Out Marketille, missä pitäisi olla tosi paljon erilaisia ruokakojuja. Ja miten tätä paikkaa kuvailisi, että ehkä tämmönen kauppahalli, missä on erilaisia myyjiä. Kojua on varmaan joku 30, voi olla ehkä 40kin. Kaiken maailman ruokia tarjolla on portugalaista, on hampurilaista, löytyy pizzaa, löytyy aasialaisia, löytyy nuudeleja, löytyy olutta, löytyy viiniä. Ihan kiva konsepti, avattu 2014 tälle paikalle. Kyllä tää ihan menestyy ja katsoo tätä paikkaa ja tätä väkimäärää, niin näyttäähän täällä moni muukin käyvä. Varmaan turisteja aika paljon, mutta uskon kyllä, että nuo paikallisikin täällä käy, mutta ihan mä oon ihan varma. Hintatasosta en vielä tiedä, mutta kyllä mä ajattelin, että jonkun ruoan mä tuossa syön. Ehkä jotain katkarapuja tai jotain kalaruokaa voisi vaikka maistella. Katsotaan paljon se maksaa ja mistä mä löydetään ja miltä se maistuu. Katkarapu näyttää todella herkulliselta. Reilusti öljyä, valkosipulia. Voiko sinä epäonnistua? Tykkään. On se vaan kummata, tuoreet raaka-aineet, reilu öljy, valkosipuli toimii näin hyvin. Ai että, ja vielä huutto on oluella alas, niin voiko elämä parempi olla tällä hetkellä? No ei todellakaan. Katkarut maistu, olut maistu, eli oikein kiva paikka. Katkarpuja hinta 16 euroa, olut 5 euroa. En tiedä sitten paljon tuommoiset annokset maksaisi jossakin paikallisessa ravintolassa, mutta silloin kun olet lomalla, niin sillä ei oikeastaan väliä paljon ne maksaa, kunhan vaan saat hyvää ruokaa. Ja mun mielestä tuo oli hyvää ruokaa. Nyt pikku hetki kävelyä ja sitten ehkä pysähdys johonkin olutpaikkaan tai johonkin vastaavaan. Ja tää Lissaboni on niin mäkinen maasto, että kannattaisi olla vähän laihempi kuin minä, kun tänne tulee tai paremmassa kunnossa, mutta kyllä tää sopii pullukoille. Nyt äkkiä oluelle, jano tässä tulee. Näinkään se yleensä menee, mitä korkealle kipuaa, sitä kauemmas näkee. Näin se kävi nyttenkin, maisemat vaan paranee täältä. Mutta en mä kyllä tiedä, että olisiko tämän takia kannattanut kävellä näin paljon ja saada itses hengästykseen, mutta mä veikkaan täällä se kuppila, niin sen takia tässä tehdään töitä niin paljon, että saadaan yksi olut juotua. Huomaatteko? Huhuja. Ottaa voimille. Ehkä vähän tekastua, ei oikeasti jotain näin paljon. Vai ottaa se. Kyllä sitä ainakin itselle saa perusteltu, että olut on hyvin ansaittu silloin kun kävelee, hengästyy. Ja vielä se on noin edullista, että 3,80 puolikas tuoppi, niin voi että köyhän miehen hymy tulee kyllä tästä samaan tien isosti esille. Voi että. Ai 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 ai. Nyt syömään lisää. Eihän me voida ohittaa heidän omaa voileipää eli pifanaa. Se on erittäin suosittu maa eteläosissa.
Se koostuu ohueksi viipaloidusta porsaanlihasta, joka on marinoitu valkosipulin, laakerilehtien, paprikan ja valkoviinin seoksessa. Ai että tää kuulostaa hyvälle. Lisäksi sinne leivän sekaavilla täräytetään vähän sinappia ja chilikastiketta. Ai että tää oli maukasta, tykkäsin paljon. Pifana lihaleipä, oikein maistuvaa. Tosin eihän se pian nälkää, ei ole vielä syönyt 4 katkaravua sen lisäksi. Toki on tullut jutua muutama olut. Ja ajattelin, että pitää katsoa ottaa Lissabonissa kokeilemaan joku kebabmesta. Ja sen jälkeen voi lähteä hyvin nukkumaan mahan viereen. Eli nyt suunnistetaan kebabmestaa ja sitten katsotaan huomenna mitä tehdään. Ihan hyvän näköistä kebabmesta saa ja mikä yllättäväni niin hinta. 3,80 työnnön säännöt sille. Eka nähty, että ei tämä mikään iso ole. Onhan täällä mitään lihaa ihan reilusti. Toki siellä kastikkeakin on joukossa. Makuhan meillä ratkaisi. Toki hinta monesti kerta on näin edullisesti. 3,80. Saksassakin tämä on 7 € nykyään reklamissa. Hintalaatu on mun mielestä kohtaa hyvin. Hyvä tulisuus tässä todellakin on. Kastiket ehkä vähän liikaa mun makuun, kuten ui tuolla kebabissa. Reilusti kebabia, hyvä salaatti ja hyvä leipä, halpaa hinta ja vielä kolaa päälle siihen. 5,60 kokonaisinta. Mä pidän sitä kyllä todella edullisella. Nyt näillä evällä kyllä jaksaa ihan varmasti huomiseen. Näin sitä vaan kuule yöaikana tilanteet muuttuu ja päästy Estorille. Ja tästä on tänään tarkoitus oikeastaan vaan kävellä tää rantaa pitkin tonne Kaskaihin, missä pitäisi olla hienoja rantoja ja vähän ehkä kalliimpaa taloja ymmärtääkseni ja rikkaita ihmisiä, niin sinne sopii tämmönen yksi köyhäkin hyvin joukko. Tuossa mä kävelin Estorille ja näin toi hotellin, missä on kuvattu 1969 Bondia, aika suuri osa kohtauksista sieltä, ja ymmärtääkseni käsikirjoittaja on saanut myös inspiraatio sille Bondille tuosta hotellista. Rantaa pitkin Kaskaihin, katsellaan maisemia, varmasti syyvää jotakin ja ehkä juuvaan. Kiva rauhallinen kävelyalue, katsella merta, katsellaanko ihmiset on hyvällä tuulella. Osa varmaan asuu täällä, osa ehkä lomalla tai mistä minä en tiedä. Kaskaissa tämä tunnelma on tämmöinen hyvin rauhallinen, pieniä katuja, paljon kaikkia liikkeitä. Kiva tunnelma, tykkään kyllä. Huomaan kyllä, että täällä on turistimeininkiä, mutta mitä sä haittaa, itsekin on turisti. Jatketaan kävelyä ja kohta syömme. Tuo Carlos täytyy olla kovaa jätkä, nimittäin sillä laittaa oikein patsas ja kiikarin käteen. Saa päivystää tuonne ja tähystellä tuonne merelle. Tämä Kaska on ollut ennen tämmöinen kalastajakylä, joka on niin ajan saatu sitten muuttunut tämmöisen turistikyläksi. Ei enää kalastajakylä todellakaan. Täällä on hienoja taloja, hyviä ravintoloja ja kalliit hinnat asunnoissa. Nyt on mun aika lähteä katsomaan, mitä tätä Kaskasta saa ruuaksi. Nimittäin nälkähän alkaa matkamiehellä tulemaan. Ei oikeesti. Olipas se hyvä piripiri kanaa. Todella hyvin maustettu. Ranskalaiset oli nakalötköjä, mutta hyvin meni alas. Mutta se kana, ai että. Tuommoista pitäisi opetella itsekin tekemään. Pitäisi varmaan alkaa tekemään joskus näitä asioita eteen, kun tuntuu, että aina sanoa, että pitäisi opetella itse tekemään. Ja siltikään en ole tehnyt asialle mitään. Nyt musta tuntuu, että Kaskaa riittää mulle tällä päivälle. Oikein hyvä päiväretki kohde. Tulla syömään, katsoa tuota maisemia ja nauttia vaan tämmöistä ilmapiiristä. Juna alle ja kohti Lissabonia. Lissabonin päästy, junaa kesti 40 minuuttia, hinta oli alle 3 €, olisiko ollut 2,70 tai 2,80. Hyvin lompakko ystävällistä ja vielä kerran suosittelen kyllä ottamaan päivä retki kohteeksi, jos ei muuta. Käykää vaikka juomassa tai syömässä ja katselemassa maisemia, niin mäkin tein. Paljon muutakin siellä olisi varmaan voinut tehdä, mutta tällä kertaa lyhyt reissu. Nyt on tarkoitus mennä katsomaan kaveria, asuu täällä ja ehkä vähän syömään ja katsoa futsalia. Tää on niin hienoa, kun näet kaverin pitkäspiskan aikaa ja hänen vaimonsa vaihtaa kuulumisia. Aika juoksee niin nopeasti, että meillä olisi ruokailukin nohtua ennen futsal-peliä, mutta onneksi löydettiin joku paikka, missä saisi jotain lihaa, missä vähän niin kuin karjalapaistityyppistä lihaa ja ilmeisesti etanoita. Ja leipäähän tässä on, niin paikallinen ravintola. 10 € näyttää olla tuo lihahomma ja etanoita joku
6 euroa tuo. Lasku selviää myöhemmin. Hyvin edullista vaikuttaa olevan. Onpa kiva, kun on paikallinen opas vielä mukana. Pikapuo kääntäjän mukaan tarkoittaa jotain tikkaa. En tiedä, miten se on tikan kanssa. Niin, mutta tämä tikka. Tikkahan tarkoittaa niinku tikkalintu. Tikkalintu. En muista, milloin se viimeksi syönyt nui herkulesta ja mureeta lihaa. Ja tosi maistuva liemi siinä vielä joukossa. Ai että, mä nyt jo kaipaan sitä ja haluaisin syödä lisää. Meillä tuli vielä etanat ja henkilökunta näytti meille, miten näitä syyä. Toki etanetty syntti Martinille ei varmaan ollut ensimmäinen kerta, mutta mä aloin miettiä, että mulle tää taisi jopa olla ensimmäinen kerta. Niin tuli ihan hyvä oppitunti tossa, että miten sitä aletaan popsimaan. Mulla on kassikin tosi hyvä. Martini siinä näytti esimerkki suorituksen ja vielä taisi tokaista, että hyvää on. Sitten se olikin mun vuoro alkaa popsimaan etanaa. Tuosta löytyikin hyvä pala, mistä sai helposti irti se etana. Katteli vähän aikaa sarviin ja sen jälkeen se oli laitettava suuhun. Lähtikö? Hyvä. Yes, good. Okay, joo. Sit tälle. Aika. Ja sit on hyvät kastikkeet tolle. Sain erittäin hyvät ohjeet, miten syvää etanaa. Elä katso etanaa silmiin, syö vaan suurin piirtein silmä kiinni. Eli näin. On hyvä. Tykkään kyllä. Tämän näköinen on miehen ilme, kun on saanut hyvää ruokaa ja edullisesti. Täytyy sanoa, että pika pau, erittäin herkullinen kastike, hyvät lihat siihen ja etanat. Ai että, maistuvat todella hyvälle. Ja lasku, tosi tosi ystävällinen, pari olutta siihen per mies ja nuo ruokani alle 20 euroa. Kyllä lompakko kiittää. Nyt katsomaan jalkapallo, pikkusella kiireellä. Nimittäin meinas käydä semmonen, että olut meinas vie voiton tästä. Ennen kuin tuo jalkapallo, mutta kyllä tästä ehitään. Se oli elämäni ensimmäinen futsal-peli, kotijoukkoja voittaa 4-3. Se oli puolivälieräpeli. Et mitäänkään hajua, mitä aiemmat pelit on päättynyt, mutta kiva peli. Voisin tulla uudestaankin. Hyvä tunnelma. Soihtujakin siellä välillä vähän paloa ja hyvät laulut raikas. Nyt lähdetään syömään Portugalin parasta pizzaa ja itse asiassa tuo pizzeria oli Euroopan top 50 listalla siellä 12, mutta pitää muistaa, että siinä listalla ei ole italialaisia pizzerioita ollenkaan mukaan, mutta kuitenkin top 12 pizzeria. Pitäisi olla napolilaista pizzaa, raaka-aine tulee Italiasta, jauhot tulee Italiasta, toki siellä on sitten täytteitä, pizzan täytteitä, portugalaiset täytteitä, osin italialaiset täytteitä. Ja pizza paistuu napolilaisessa uunissa, mikä pitäisi olla paras suurin pitää, mitä maailmasta löytyy, ja se paistuu siellä 70 sekuntia. Nyt pizzeria, toivottavasti se on hyvä. Odotukset on korkealla. Hintakosta en tiedä, mutta se selviää meille kohta. Tunnelma on kuulemma tiivis ja intiiminen. Sopii oikein hyvään tänne suomalaisille ihmisille, jotka tykkää olla hyvin lähekkäin ja melkein istuvat syliin. Pizza Tiaolla näyttää oikein herkulliselta ja kunnon rasvaiselta. Tuo menee niin varmasti kylkeen ja vähän saattaa tulla tuohon maahan päällekin tuo rasva. Ehkä se on ottanut joku muunkin valinnan, ei ole semmoinen rasvaisen näköistä, mutta sanotaan, että näyttää hyvälle. Kaikilla näyttää hyvälle. Paistopinta ehkä olisi voinut toivoa enemmän, mutta maku tässä on tässä. Hyvänmakuinen makkara, hyvänmakuinen pohja. Ai ettäkö siellä oli kivaa tunnelmaa, hyvää ruokaa, hyvää palvelu, todella kiva ilmapiiri. Menisin kuin uudestaan, ehdottomaisin menisin. Alkoin tässä miettimään, että minkälaisen arvosanan tolle voisi antaa niin asteikolla 1-10, niin kyllä se varmaan 8.5-8.75 pitäisi olla ehkä jopa 9. Tosi vaikea sanoa, mutta todellakin suosittelen paikkaa. Jonottaisinko sinne kauan? No, on niin huono jonottamaan, että tuskin alkaisin jonottamaan, mutta ehkä vähän aikaa jopa voisin jonottaa. Ehdottomasti iso plussa paikalle. Eka musta tuntui, että se pizza oli ehkä vähän liian märkä, mutta se maistui kyllä oikeasti todella hyvälle. Hyvät raaka-aineet, hyvä pohja siinä oli. Ehkä pikkusen paistopintaa enemmän olisin itse tykännyt, mutta suosittelen ehdottomasti. Hinta 13,25 € tolle pizzalle, mitä mä pidän kyllä edullisena hintalaatusuhteeltaan, niin ei kyllä paha hintasta. Kiitoksia teille kaikille todella paljon, että olette kattonut tämän videon. Pitäkää itsestä huoli. Nähdään taas. Moro!